Hei, odotatko sinäkin tätä junaa? Hei, kyllä, odotan Helsingin junaa. Onko tämä juna usein myöhässä? Se on joskus, mutta ei aina, riippuu päivästä. Ai, jännä. Minä olen ensimmäistä kertaa täällä. Oletko matkalla Helsinkiin vai toiseen kaupunkiin? Helsinkiin. Haluan käydä Senaatin torilla. Se on kaunis paikka. Oletko kotoisin Suomesta? Olen kotoisin Vaasasta. Vierailen nyt etelässä. Hieno juttu, Helsingissä riittää nähtävää. Kuinka usein käyt itse junalla? Kuljen junalla töihin 2 kertaa viikossa. Tykkäätkö matkustaa junalla? Tykkään kyllä. Junassa voi rentoutua ja lukea lehden. Se kuulostaa mukavalta. Mikä sinun nimesi on? Olen Matti. Entä sinun nimesi? Minun nimeni on Liisa. Hauska tutustua. Hauska tutustua, Liisa. Kuinka kauan juna yleensä kestää Helsingistä Tampereelle? Noin 2 tuntia, jos ei ole viivästystä. Joskus minua hermostuttaa odottaminen. Ymmärrän. Asemalla on kuitenkin hyvä kahvio. Ai, missä päin asemaa se kahvio on? Se on tuolla oikealla lähellä lipunmyyntiä. Ehkä menen sinne, jos tulee pitkä odotus. Se kannattaa. Siinä saa hyvää pullaa. Kuinka usein junat perutaan kokonaan? Harvoin. Yleensä tulevat vain hieman myöhässä. Hyvä tietää. Toivottavasti tänään kaikki sujuu hyvin. Toivotaan niin. Katso, juna näkyy jo raiteella. Ihanaa. Onko tämä nyt varmasti oikea juna? Kyllä, tunnistaa tuosta kyltistä. Mennäänkö yhdessä vaunuun? Totta kai, mennään vain. Kiitos avusta, Matti. Ole hyvä, Liisa. Hyvää matkaa meille. Huomenta, Juha. Nukuitko hyvin? Huomenta, Anna. Kyllä, nukuin todella sikeästi. Tämä sänky on niin lämmin ja pehmeä. Niin on, en jaksaisi nousta vielä ollenkaan. Minäkään en halua nousta. Ulkona on vielä hämärää. Onko pakko mennä töihin tänään? Valitettavasti kyllä, mutta voisin jäädä vielä hetkeksi. Tämä aamuvalo on niin rauhallinen täällä. Pajamatkin tuntuvat mukavilta. Talvi on paras. Rakastan kiireettömiä aamuja näin. Muistatko lapsena, kun sai nukkua pitkään lauantaisin? Kyllä, äiti toi aina kaakaota sänkyyn. Voimme joskus tehdä niin uudestaan. Hyvä idea. Teen ensi lauantaina meille kaakaota. Entä jos vain makoilisimme vielä 5 minuuttia? Se sopii hyvin. Tykkään kuunnella hiljaisuutta kanssasi. Sinä olet oikein hyvä seura näin aamuisin. Kiitos, Anna. Sinäkin olet paras. Toivottavasti tänään ei sada lunta liikaa. Voidaan katsoa ulos ikkunasta kohta. Näen jo vähän valoa verhojen takaa. Aamuvalo tekee tästä huoneesta niin kodikkaan. Minulla ei ole kiire minnekään juuri nyt. Ehkä voimme syödä aamiaisen sängyssä joskus. Olisi hauskaa. Otetaan se tavaksi talvella. Haluaisin juoda teetä peiton alla. Autan sinua keittämään teetä myöhemmin. Kiitos Juha, olet aina niin avulias. Yhdessä aamuisin on kaikista mukavinta. Samaa mieltä. Saanko halata sinua vielä hetken? Totta kai, tule vain lähemmäs. Nyt voisin jäädä tähän koko päiväksi. Niin minäkin, Anna. Täydellinen aamu. Hei Mikko, mitä syömme tänä iltana? En tiedä, Laura. Minulla ei ole suunnitelmaa illalle. Kokataan yhdessä jotain helppoa? Hyvä idea. Katsotaan, mitä jääkaapissa on.
Minulla on kananmunia ja juustoa. Minä löysin tomaattia ja paprikaa. Voimme tehdä munakkaan vihanneksilla. Munakas kuulostaa hyvältä ja nopealta. Tarvitsemmeko lisää aineksia? Leipää ja voita on. Riittääkö se? Kyllä riittää. Salaatti voisi olla myös kiva. Minulla on vähän salaattia vihanneslaatikossa. Hyvä, otan kulhon ja pesen salaatin. Leikkaan tomaatit ja paprikan pieniksi paloiksi. Haluaako sinä tee munakkaan vai minä? Voimme tehdä sen yhdessä. Se on hauskempaa. Tarvitseeko munakkaaseen maitoa? Vähän maitoa tekee siitä pehmeämpää. Kaadan maidon joukkoon, vatkaatko munat? Toki, vatkaan munat ja lisään vähän suolaa. Kuinka monta munaa riittää 2? Ehkä 4 munaa on sopiva määrä. Kuulostaa hyvältä. Käytetään myös juustoa. Juusto antaa hyvän maun munakkaaseen. Pidän erityisesti raastetusta juustosta. Raastan juuston täällä. Kiitos Mikko. Milloin paistamme munakkaan? Voimme paistaa sen heti, kun kaikki on valmista. Salaatti on valmis. Munakas tuoksuu hyvältä. Voimme kattaa pöydän ja istua alas yhdessä. Kiva ilta arjen keskellä. Ruoka maistuu paremmalta näin. Niinpä, ystävien kanssa kokkaaminen on parasta. Ehkä ensi viikolla kokeillaan taas jotain uutta. Mikko, oletko katsonut uutta sarjaa loppuun? En vielä. Minulla on vaikeuksia katsoa viimeiset jaksot. Minäkin. Sarja alkoi hyvin, mutta nyt se tuntuu pitkältä. Juoni menee hitaaksi. En saa innostusta jatkaa. Onko sinulla aikaa katsoa illalla? Aikaa kyllä olisi, mutta motivaatio puuttuu. Minäkin selaan puhelinta ja unohdan sarjan. Silloin juoni katoaa mielestäni. Ehkä se johtuu tylsästä päähenkilöstä. En pidä hänen tavastaan puhua. Ehkä meidän pitäisi katsoa jotain muuta välillä. Hyvä idea. Tauko voisi auttaa. Mikä on suosikkisi suomalaisista sarjoista? Tykkään Sorjosesta. Se on mielenkiintoinen. Minä pidin myös Aallon murtajasta. Ne ovat paljon jännittävämpiä. Ehkä voimme katsoa toisen jakson yhdessä joskus. Sopii hyvin. Voimme pitää sarjamaratonin. Voitaisiin syödä popcornia ja juoda teetä. Kuulostaa täydelliseltä illalta. Mutta entä keskeneräinen sarja? Katsotaanko loppuun? Ehkä katsotaan yhdessä viimeinen jakso. Yhdessä se voi olla helpompaa. Hyvä idea. Sitten voimme puhua siitä. Jos loppu on huono, emme pettyne yksin. Niinpä, kaverin kanssa kaikki on hauskempaa. Aiotko tänään katsoa jotain TV:stä? Ehkä katson uutiset. Entä sinä? Ajattelin katsoa vanhan komedian. Mukavaa. Vanhoissa sarjoissa on nostalgiaa. Ehkä se antaa motivaatiota jatkaa muuta sarjaa. Kokeillaan ensi viikolla katsoa yhdessä lisää. Huomenta Mikko, näytät väsyneeltä. Huomenta Anna, olen todella väsynyt tänään. Mitä tapahtui? Nukuitko huonosti? En saanut unta, naapurit melusivat yöllä. Heräsin monta kertaa. Voi ei, kuulostaa kamalalta. Minunkin aamuni oli vaikea. Mikä meni pieleen? Kahvinkeitin hajosi aamulla. En saanut lainkaan kahvia. Se on paha. Ilman kahvia aamu ei lähde käyntiin. Niin juuri, olin tosi hidas aamulla. Myöhästyitkö bussista? En pysynyt aikataulussa ja jouduin kävelemään töihin.
Voi harmi, sää oli aika kylmä tänään. Niin oli, satoi tihkua ja tuuli paljon. Minulta taas unohtui sateenvarjo kotiin. Olin ihan märkä, kun tulin toimistolle. Tsemppiä meille, ehkä tästä päivä paranee. Toivotaan niin. Join ne kahvia keittiössä. Menin sinne, mutta siellä oli pitkä jono. Päätin odottaa hetken. Voimme mennä yhdessä nyt. Hyvä idea, tarvitsen lämpimän kupin kahvia. Minä myös. Ehkä tuo auttaa piristymään. Mitä töitä sinulla on tänään? Minulla on 2 kokousta aamulla. Sen jälkeen kirjoitan raportin asiakkaalle. Kuulostaa kiireiseltä. Minun pitää valmistella esitys iltapäiväksi. Tsemppiä siihen. Uskon, että onnistut hyvin. Kiitos Mikko, samoin sinulle. Jaksamista meille. Kiitos Anna. Kyllä tästä päivästä selvitään. Onpa sää mukava tänään tauolla. Niin on, aurinko paistaa kivasti. Tauko tuntuu taas menevän liian nopeasti. Aina kun istuu alas, aika lentää. Olisi kiva, jos tauko olisi vähän pidempi. Minustakin. Tuntuu, ettei ehdi rentoutua kunnolla. Juon juuri kahvia, mutta se jää usein kesken. Minä taas syön pienen voileivän nopeasti. En ehdi koskaan nauttia rauhassa. Työssä on välillä kiire vai mitä, Matti? Kyllä, Sanna. Varsinkin iltapäivällä kiire kasvaa. Niinpä, mutta onneksi tämä puisto on lähellä. Täällä on ihanan rauhallista. Rakastan, kun näkee vihreitä puita ja kuulee linnut. Tämä paikka saa minut unohtamaan työn hetkeksi. Täällä voi ihan oikeasti hengittää syvään. Mutta tauko loppuu aina liian äkkiä. Kyllä, tuntuu, että juuri kun ehtii rauhoittua, pitää palata. Mitä teet yleensä tauolla, jos ehtii? Luen joskus vähän kirjaa tai soittelen kotiin. Kuulostaa kivalta. Minä yleensä juttelen kollegoiden kanssa. Joskus myös vain katselen ihmisiä ympärillä. Se on mukavaa. Arvaan, että kaikki kaipaavat pidempiä taukoja. Ehdottomasti. Voisimme ehdottaa taukohuoneeseen enemmän aikaa. Hyvä idea. Ehkä pomo kuuntelee meitä. Ainakin voimme yrittää. Olisi mukavaa saada lisää taukoa. Mitä jos kävisimme joskus yhdessä kahvilla tässä puistossa? Se olisi mukavaa. Juodaan kahvit ensi viikolla täällä. Sovittu. Voimme jutella rauhassa silloin. Tauot ovat parempia hyvässä seurassa. Olet oikeassa, Sanna. Ystävät tekevät tauosta paremman. Nyt pitää jo varmaan palata töihin. Niin taitaa olla. Toivotaan, että aika menee tänään hitaasti. Oletko koskaan ajatellut muuttaa maisemaa, Mika? Kyllä, Laura. Varsinkin viime aikoina usein. Minustakin tuntuu, että kaipaan jotakin uutta. Tämä kaupunki on kyllä kiva, mutta joskus liian kiireinen. Haaveilen joskus rauhallisesta paikasta luonnon lähellä. Se olisi ihanaa. Metsä ja järvi rauhoittavat minua aina. Missä haluaisit asua, jos voisit valita? Ehkä Turussa tai jossain pienessä kaupungissa. Minä olen joskus ajatellut Tamperetta. Tampere on mukava kaupunki. Siellä on järviä ja kulttuuria. Niin on. Joskus kaipaan myös merenrantaa. Pietarsaari tai Porvoo voisivat olla hyviä vaihtoehtoja. Porvoo on todella viehättävä. Ootko käynyt siellä monta kertaa? Olen käynyt vain kerran viime kesänä. Kävelin vanhassa kaupungissa ja söin lounasta kahvilassa. Kuulostaa mukavalta. Minä voisin käydä siellä ensi kesänä.
Voimme ehkä mennä yhdessä joskus. Se olisi hienoa. Yhdessä on hauskempaa tutkia uusia paikkoja. Niinpä. Tykkään vaihtelusta ja uusista kokemuksista. Talvet täällä ovat joskus niin pitkiä. Niin ovat. Silloin haaveilen usein etelämmästä. Mutta Suomessa on myös paljon kaunista nähtävää. Totta, metsät, mökit ja sauna ovat minulle tärkeitä. Kaipaatko perhettäsi, jos muuttaisit? Välillä kyllä, mutta nykyään on helppo pitää yhteyttä. Onneksi on puhelin ja videopuhelut. Niin, ja junalla pääsee nopeasti kaupungeista toiseen. Olen huomannut, että pieni muutos tekee hyvää mielelle. Juuri niin, edes viikonloppureissu piristää paljon. Sovitaanko, että suunnittelemme yhdessä pienen matkan? Sovitaan, voimme katsoa karttaa ja valita paikan. Hyvä idea, Laura. On kiva haaveilla yhdessä. Hei Matti, haluatko kuunnella musiikkia kanssani? Hei Anna, totta kai. Mitä musiikkia kuuntelet nykyään? Viime aikoina olen kuunnellut paljon poppia. Ai, kuka on suosikkiartistisi? Tykkään paljon Sanni-nimisestä laulajasta. Minäkin pidän Sannista. Hänen musiikkinsa on iloista. Kyllä, ja sanat jäävät hyvin mieleen. Pidätkö sinä popista, Matti? Pidän kyllä, mutta kuuntelen myös rockia. Kuka on sinun lempirokkibändisi? Nyt kuuntelen paljon Halo Helsinki. Heidän kappaleensa ovat energisiä. Minusta Halo Helsinki on myös hyvä valinta. Mikä heidän kappaleistaan on suosikkisi? Tykkään eniten laulusta Baby. Se on todella tarttuva kappale. Kuunteletko musiikkia joka päivä? Yleensä kyllä, erityisesti bussissa. Se piristää arkea paljon. Minä kuuntelen aamuisin kävellessä kouluun. On mukavaa aloittaa päivä hyvällä musiikilla. Oletko koskaan käynyt konsertissa? Kävin viime vuonna Sannin keikalla Helsingissä. Vau, millaista siellä oli? Tunnelma oli mahtava ja kaikki tanssivat mukana. Toivoisin voivani mennä useammin keikoille. Minäkin haluaisin. Live-musiikki on parasta. Mitä muuta musiikkia kuuntelet joskus? Joskus rentoudun klassisen musiikin kanssa. Minulle sopivat joskus jazz ja akustinen musiikki. On mukavaa vaihtaa välillä tyyliä, eikö niin? Kyllä, se tekee musiikin kuuntelusta mielenkiintoista. Tämä ilta on ollut niin rauhallinen, pidän näistä hetkistä. Niin minäkin, Anna. Arki-illat kotona ovat parhaita. Mitä sinä yleensä teet iltaisin, Matti? Usein katson hetken televisiota, erityisesti uutisia. Sen jälkeen luen kirjaa tai kuuntelen musiikkia. Mikä on suosikkikirjasi tällä hetkellä? Luetten juuri Arto Paasilinnan romaania, Hauska tarina. Minä pidän enemmän dekkareista, luen usein ennen nukkumaan menoa. Keitän myös yleensä kupin vihreää teetä iltaisin. Hyvä idea, kuuma tee rauhoittaa ennen yötä. Käytkö sinä iltakävelyllä joskus? Joskus menen lyhyelle kävelylle lähimetsään. Se auttaa minua nukkumaan paremmin. Minäkin yritän liikkua, yleensä venyttelen olohuoneessa. Oletko kokeillut joskus joogaa? Olen, mutta en ole siinä kovin hyvä vielä. Pääasia on, että liikkuu vähän joka päivä. Se on totta. Katson usein sarjoja samalla kun venyttelen. Mitä sarjoja katsot tällä hetkellä?
Pidän ruotsalaisista rikossarjoista, ne ovat jännittäviä. Katson myös joskus suomalaisia komedioita. Minä taas katselen urheilua ja matkailuohjelmia. Nukutko yleensä hyvin arki-iltaisin? Nukun melko hyvin, mutta joskus stressaan töistä. Minä rauhoitun yleensä kuuntelemalla rauhallista musiikkia. Sytytän usein myös kynttilän iltaisin. Kynttilät tekevät kodista viihtyisän ja tunnelmallisen. Talvella pidän lämmintä vilttiä päälläni sohvalla. Minäkin tykkään siitä. Sohva, viltti ja kirja, täydellistä. Joskus juttelen vielä hetken perheen kanssa puhelimessa. Minäkin soitan äidilleni melkein joka ilta. Arki-illat Helsingissä ovat rauhallisia ja mukavia. Olemme onnekkaita, että voimme nauttia tällaisista illoista. Moi Pekka, näytät väsyneeltä tänään. Hei Anna, kyllä, olen todella väsynyt. Onko sinulla paljon töitä toimistossa? On, työpäivät ovat pitkiä nyt keväällä. Minullakin on paljon tekemistä kotona. Tuntuu, että vapaa-aikaa ei ole ollenkaan. Aivan, olen samaa mieltä. En ehdi edes lukea kirjoja iltaisin. Minäkään en ehdi käydä lenkillä enää. Työt, kotityöt ja perhe vievät kaiken ajan. Minulla on myös monta projektia yhtä aikaa. Kahvitaukokin tuntuu luksukselta nyt. Työpaineet kasvavat joka viikko. Olisi mukavaa vain istua ja hengittää hetki. Tarvitsemme oikeasti vapaa-aikaa. Muistatko, milloin viimeksi olit elokuvissa? En muista, ehkä viime talvena ystävien kanssa. Nyt kaikki aika menee arjen pyöritykseen. Minäkin toivon joskus hiljaista iltaa kotona. Mutta aina on joku tehtävä. Ehkä meidän pitää oppia sanomaan ei useammin. Olen lukenut, että pieni lepo auttaa jaksamaan. Se kuulostaa hyvältä. Olen samaa mieltä. Voisimme yrittää varata aikaa itsellemme. Hyvä idea, voimme vaikka sopia viikoittain. Yksi ilta ilman töitä tai kotitöitä. Sovitaan niin. Se voisi auttaa meitä molempia. Pidetään kiinni yhdestä vapaasta illasta viikossa. Kyllä, aloitetaan ensi viikosta. Ehkä on vihdoin aikaa lukea kirjaa tai katsoa TV:tä. Tai vaikka vain kävellä ulkona rennosti. Kiitos hyvästä jutusta, Anna. Kiitos sinulle myös, Pekka. Voimia meille molemmille.